Sveitsin Stefan Schönt on ollut tällä kaudella erittäin tasainen. Hän on maailmankapissa nyt kuudentena. Sijoittui täällä eilen viidenneksi. Valtipiemessä oli normaalimäessä kuudes ja suurmäessä viides. Tuuli haittasi tällä kertaa selvästi Schöntin hyppyä. Tuuliolosuhteet ovat ilmeisen hankalat, sen verran paljon tässä on ihan nimimiehillekin tullut epäonnistumisia, aivan kuten eilisessäkin kilpailussa. Noin tuuli tuota V-asentoa heiluttelee. 51,4 pistettä, 51 point. Ja 10 ja 11 näytetään tuomaritornista.